Saikko nauhalle? Mitkä fiilikset? Toppen. Tuleeko tästä hyvä? Tästä tulee paras. No niin, äänitykset jälleen käynnissä. Missä tänään ollaan? Tää on nyt se toinen siipi, joka on valmistunut basistin mielihalujen mukaan, koska täällä on niin kylmä. Ja siksi toisekseen tänne voitiin siirtyä senkin takia, koska rumpali ei ole paikalla, niin voidaan olla tälleen kalustetuissa huoneissa. Siellähän basisti sahaa nyt oksaansa. Mitenkä on mennyt tähän mennessä? Tämähän on mennyt hyvin kivuttomasti itse asiassa, että ei ole ollut mitään sen kummempia säätöjä. Mitäs tänään äänitetään? Tänään äänitetään Maybe a Better Day ja News-kappaleisiin kitarat ja bassot. Onko se selvinnyt, mistä nämä kappaleet kertoo? Se selviää sitten, kun joskus lauletaan. Annetaan sen olla semmonen pieni yllätys. Mites nyt, kun basisti on hoitanut tonttinsa ja rumpalikin on hoitanut jotain, niin onko kuinka vaikea lähteä tähän nyt suorittamaan omaa osuutta? Eli mikä kohta? Tää on se ekan. Se ekan särö. Mut sulla on 2 vahvistinta nyt käytössä, eli periaatteessa oot niinku tuplannut onnistumisen mahdollisuuden tässä. Juu. Ja myös virheen tekemisen mahdollisuus. On siinä sekin puoli. Kyllä. Asioilla on aina 2 puolta. Haluatko esitellä sun... Esipuoli ja takapuoli. niin, joo, haluatko esitellä sun laitteiston? Siitä ja sitten verran just. Joo. Siellä on ykkösvahvistin. Sieltä. Mä nojasin siihen, noin nupit meni tohon asentoon. Tuolla on kakkosvahvistin. Taisi vähän tarkempi. Siinä on tommonen sponsorilogo. Todella mielenkiintoista. Niin, siinä otetaan hairottua soundi 2 eri vahvistimeen ja saadaan vähän fuzzpole-tyyppistä soundia. Niin on eri säröt ja osaan on sama särö ja osaan on eri särö ja eri kaikuja ja semmoista. Niin katsotaan mitä tuleman pitää. Niin, katsotaan ja ennen kaikkea kuunnellaan. koska levy tulee pihalle, vai tuleeko sinkku vai mitä on tulossa? Kai sit jos nämä 2 saatais tossa miksattua ja masteroituu ensi vuoden alkupuolella, niin miksei niitä vois laittaa sitten esillekin kuunneltavaksi. Luulisin. Tietysti siitä vähän riippuen, että mikä on lopputulos. Ettei tuo mitään syytteitä. Sä toimit myös bändin managerina. Missä on mahdollisuutta nähdä orkesterin livenä seuraavan kerran? Joo, jos joku buukkaa meidät, niin siellä todennäköisesti sitten, jos osataan paikalla.
taas en saa klikistä kiinni. Ei suomalaiset soittajat osaa soittaa! Ei se minun vika oo! Jätkät studiolla valittaa, että kädet